Tervetuloa taas uudelle videolle. Tänään meillä onkin vieraana mun kaveri Krisu ja nyt pelataan reikäpelillä 9. Ei muuta palloa ilmaa ja hyviä pelejä. Katsotaan miten Matin kanssa peli kulkee. Tänään on vähän satanut. Hieno! Erittäin hieno. Keskellä väylää, let's go Krisu. Ei, mutta kameran näköjään lisää pituutta. Joo. Tosiaan tasoituksen tuommoina pelataan, että ei mitään. Et saa yhtään eteen, vaikka tasoitus on. Eikä meillä aika sama tasoituskin ole. Keskellä ollaan molemmat. Tästä tulee tiukka peli. Lähdetään liikkeelle. Helvetti hyvin me lyötiin molemmat ja molemmat ollaan keskellä. Katsotaan kuinka tiukka tää peli vielä saadaan Krisunkaan. Ei tosiaan lyöntejä eteen kummallekaan, että 1 vs 1. Vähän niin kuin Krisu tuossa aikaisemmin taisi mainitakin, niin meillä oli vähän sadetta tänään. En tiedä kuinka paljon täällä on tullut. Aika hyvässä kunnossa kuitenkin kenttä, eikö? Oh, juu. Se on erittäin kiva tämmönen syksyinen sää. Krisu löi melkein veteen. Ei ole vielä huudellut, että kuinka pitkälle se löi kuin minä, niin ihmettelen, ettei vielä tullut kettuilua siitäkin. Vai mitä? Joo, pidetään välit kunnossa, kun sä kuitenkin editoit videon. Niin... Vielä toistaiseksi! Vielä vähän vajaa 4-8, niin katsotaan, jos saadaan se greenille. Oi, asento oli vähän huono, mutta greenillä ollaan, let's go! Ootko kattonut Happy Gilmore 2? Totta kai, eikö jokainen golfin pelaaja ole? Oliko hyvä? Hyviä kohtia. Paljon tuttuja nattuja. Erinomainen leffa, suositus. Meikäläinen löi tähän ja Krisu löi tonne vähän pitemmälle. Melkein greeniltä ulos, mutta hyvällä paikalla perään ollaan molemmat. Ei huono. Jäi matkaa vaan tekemistä vielä. 5 metrin putti kyseessä, niin alamäkeä noin 5 metriä, ei ihan kauhean lujaa uskalla lyödä. Tämä on luultavasti jo saatu. Sinne meni. Krisu johtaa 1-0. Teoreettinen birdie, käytännön poki. Normaalia tällä kanavalla, kuten varmasti tiedätte. 157 metriä, par 3 kyseessä. Krisu johtaa tosiaan 1-0. Katsotaan miten käy. Pistikö kuppiin? Noniin, Krisu löi sitten yli. Tässä on nyt iskun paikka takas heti yhteen. Hyvä lyönti kuitenkin. Vissiin vähän myötätuulta vai mitä? Vähän jää lyhyeksi. Hyvä lyönti, mutta pikkusen osui maahan. Ei mitään. Toinen on yli, toinen on vähän ali, niin keskiarvoisesti oltaisiin greenillä. No niin, miltä tuntuu nyt kakkosväylä? Toistaiseksi niin ei ole tarvinnut kiukustua kertaakaan. On hyvä, että on kamera siinä, koska muuten olisi lentänyt mailla. Toivon mukaan. Mä oon vähän vissiin punkkeripuolella. Krisu on varmaan ylitte. Ei mitään, mennä katsomaan. Punuun päädytty. Toivottavasti toi Krisun päki ei nyt osu, mutta ei se ole ennenkään osunut. Että katsotaan. Krisu on varmaan vähän pitkä, mutta kohta käydään kattoo sitä. Rennosti nyt vaan pois punusta. Pikkusen yli, mutta ei huono. Oikein hyvä lyönti. Pitäisi melkein päästä pois, jos haluaa pysyä 1-0 johdossa vai mennäänkö tasapelin takaisin. Vaikea paikka. Katsotaan miten Krisu selviää. Pois tuli, mutta ei. Huonoa sekä. Mestari sanoi, että ei ollut helppo paikka. Voin kyllä yhtyä tuohon, että ei ollut helppo paikka. Ei.
Hyvä. Tuosta saattaa kahdella lyönnillä pitäisi voittaa aika helposti. Krisu on tossa tosiaan 4. Että pitäisi olla mun väylä. Ei huono. Se on hyvä. Se on saatu. Se on hyvä. Juu. Selvä. Ja meitsi pääsee kärkeen. Todi, peli even. Lähdetään Krisun kanssa 3. väylää kohti. Täysin suoraan tonne alas asti ja katsotaan miten käy. Drivereilla tietysti lyödään, koska eihän me nyt mitään layuppeja lyödä. Ei. Vähän ehkä oikeaan reunaan haluaisin. Ja Krisun vastaus, katsotaan miten meidän käy. On upea vastaus. Se on väylällä ja pitkällä. Nyt Krisu saat sanoa, että muistakaa tilata kanava. Noniin. Muistakaa tilata kanava. Siinäs kuulitte. Jos ette ole tilannut, ottakaa tilaukseen. 128 metriä jäi. Let's go. Yritetään nyt, ettei Krisu pääse sitten johtoon pian. Vähän vasemmalla, mutta hyvä on lyönti. Punussa olla, lähellä olla. On hyvä lyönti. Ja laitapa siihen kommentit lyönnistä. Nyt on oikein hyvä, oikein hyvä. On se kova. Nyt on paineet meikäläiselle. Noniin, hiekkalaatikko löydetty. Ei paljon jäänyt, varmaan semmonen 15 metriä. Pitäis päästä lähellä ja antaa tuolle Krisulle vähän painetta. Ei paras, mutta greenillä. Let's go. Noniin, 4 metriä. Krisu on tosiaan 2 tossa ja mä oon tässä 3 punun kautta, niin nyt pitäisi laittaa pallo kuppiin, että olisi mitään mahdollisuuksia, että Krisu menee 1-0, 1 up niin sanotusti, eli 1 johtoon. Ei, nyt menee oikealle. Tämä vauhti hyvä. Se on saatu, ole hyvä. Kiitos. No niin. 366 metriä keltaisilta. Krisu one up. Miltä tuntuu? Tällä hetkellä on oikein hyvä. Siellä on yksi tommonen, muuten tosi aukeeta, mutta yksi semmonen pieni puska, että jos sen onnistuu välttämään, niin sitten voi olla ihan tyytyväinen. No niin, ei mitään. Lähdetään lyömään ja katsotaan mihin päädytään. Ja toinen lyönti. Vähän odotin, että tulee se kommentti, että Aika hyvä. Se oli myyrän tappaja. Ei ole myyriä kentällä, mutta se oli myyrän tappaja. Ei enää. Se voi olla greenillä. Super. Kiitos. Nyt otti vähän maahan. Kauhottiin maa. Hyvä, niitä oli täysin erilaiset avauksineen, mutta samassa paikassa luultavasti ollaan. Joo. Ootko tyytyväinen lyöntiin? No ei tohon kyllä voi olla tyytyväinen, että siinä lähti maata saman verran kuin paluakin. Että jättää tekemistä. Hyvä lyönti. Ei ollenkaan huono. Ihan hyvä. Pelottavan hyvä lyönti. Greenillä ollaan molemmat, mennään katsomaan. Ai kun se on lämäri. Käänny. Se on saatu. Se on saatu. Mä otan tän lipun pois, eli 2 lyönnillä voittoon. Kyllä.
Noin. Peli takaisin tasan. Peli tasa, Krisu, miltä nyt tuntuu? Ihan luottavainen, hyvin luottavainen, uskoa täynnä. Noniin, vieläkö voita peli? Totta kai. Loistavaa. Tää on mukava parineliä, koska tässä päästään joen yli lyömään kakkonen sitten. Peli on tosiaan tasa. Matti Vakkas oikotien. Tossa on vaara, ettei löydy. Se on Ilmes päätelee, ei tarkoituksella. Ei ihan noin paljon vasemmalle. Lyönti oli helvetin hyvä. Pakko myöntää, että en kyllä odottanut ihan noin hyvää osumaa. Täältä kompataan, että osuma oli erinomainen. Lyönti on ehkä vähän liian vasemmalla. Mennään katsomaan löytyykö vai. Oi kamala. Noniin, täällä mennään tosiaan vitosella. Avattu on. Hei, jos ette ole tilannut kanavaa, tilakkaa ihmeessä tää kanava. Tosi paljon auttaa meikäläisen tekemistä. Tykäkkää videosta. Kiitti hei paljon. Mennään takas videoon. Krisulasta 22 metriä. Ja kolmas lyönti. Tuosta voi kyllä vähän itseä syyttää, että meni sanomaan ne lyöntiä noin. Tää tulikin ylittä, eli erinomainen lyönti. Nyt on vaan vähän puuongelmia. Krisu tosiaan lyö 4, mutta kyllä me yritetään greenille. Ei tässä nössöön aleta. Vai mitä, Krisu? Juuri näin. No, Puu on ohitettu. no. Puu on ohitettu. Vähän on yli, mutta ei mitään. Sieltä pääsee. Greenillä, mutta samassa ollaan. Eli Krisu puttaa pokia noin ja mä puttaan paaria. Käytännössä mun kannattaa nyt vaan lähelle ja laittaa kuppia ja mennä 1-0 johtoon. Siihen jäi vielä Vielä jää tekemistä Krisulle noin 1,5 metriä. Noniin, 7 metrin paariputtia. Totta kai me kuppiin tää yritetään ja laitetaan Krisulle jauhot suuhun. Katsotaan miten käy. Ai, nyt jää vähän lyhyeksi. No, ei huono. Vähän huono paariputiksi, mutta ei mitään. Ei kun ei kierrä. Se on saatu. Eli Krisu teki nyt triplan ja mä puttaan pokia, eikö se näin ole? Joo. Eli 2 lyönnillä käytännössä niin mä voittaisin. Metrin putti, mutta kyllähän me kuppiin laitetaan. Ja Matti, one up. Vastatuuli lippu takana. Voi olla, että 5 ei riitä, mutta kokeillaan. Oli hyvä vissiin. Lyödään tonne keskelle greeniä, mitään muuta tavoitetta ei tällä hetkellä ole. Kiitos. Menee sinne mihin sanoit. Juu. Oikein hyvä. Ja greenillä ollaan. Ei se mitään. Paineet on sitten Krisulla, kun taitaa olla meikäläinen greenillä. Tai sitten ihan greeni edessä, jompikumpi. Ai jumalauta. Meni se punasti. Erinomainen! Noniin, Krisu sai todella hienon chipin tuolta mettästä ja 0,5 metriin niin annettiin se, niin poki. Tässä nyt pörö putataan, eli 2 pitäisi käytännössä päästä kuppiin, niin taisi meikäläisen väylä. Ja noin 12 metriä, kunhan mä nyt kattelin, että jäisi. Vähän ylämäkeen, mutta ei haittaa ollenkaan.
Nyt saa mennä kyllä palloa vähän lisää. Siitä jäi vielä jännitettävää. Tää pitäisi upota kuppiin, että mä menen 2 up tai sitten tasan. Hyvä paari. Tässä on kolme väylää jäljellä. Tossa tuli jo hyvä huomio Krisulta, eli tosiaan meitsi 2 up, 3 pelattavaa. Eli käytännössä Krisun on nyt pakko voittaa tämä ja sitten seuraava, jotta on mahdollisuus edes pelata voitosta. No niin, sitten farmikentän parhautta, eli 7 väylä. Ehdottomasti meidän lempiväylä molemmat. Mörköväylä. Kyllä, tää on meidän aivan lempi, eikö mörköväylä. No niin, eiköhän lähdetä liikkeelle ja katsotaan, että mitä tästä tulee tänään. Siinä voi olla mahdollisuus, että on vedessä. Vähän niin kuin oli näkevinä niin, että yli taas mennä. Ei mitään. Meikäläinen saattaa olla vedessä tuolla ojassa, oli vähän huono lyönti, mutta katsotaan, nyt olisi Krisulla ovi auki. Hieno! Aivan keskellä väylää. 1 onneksi löytyi. Saadaan tästä lyötyä Krisulle vähän painetta, lyödään tonne. Ei lyödä tonne päättyy asti, mutta lyödään hyvä lyönti. Kiitos. Se on just siinä, missä pitää. Noniin. Krisun ykköspallo oli erinomainen. Pituudeltaan, mutta vähän on huono tommonen istu. Ei ole oikein parhaassa paikasta lyödä, mutta nyt katsotaan mitä Krisu saa tästä aikaa. Älä mene sinne. Se löytyy. Löytyy. Krisu on yli. Noniin. Mulla on 2 tässä. Tää oli oikeasti aika hyvä. Noniin, puufemma. 3. lyönti. Joutuu ottaa välilyönnin, kun ei uskaltanut, oli nössy. Vähän menee vasemmalle, mutta ei yhtään hassumpi paikka. Todella hyvä lyönti. Oli tosi hyvä. Aika paljon tukisti. Se on siellä 40 metrissä. Erinomaista! Millä mailla löit? 6. Oikein hyvä lyönti sillä. Olisiko ollut voinut olla isompi mailla? En mä semmoisia osaa lyödä. Asia selvä. 103 metriä lyödään 4 kasilla. Ei ole mikään helppo paikka lyödä. Tuulee oikealle. Tuuli on ollut tosi kova tänään. Kuten varmaan toivottavasti olette huomannut. Ei helppo päivä pelata, mutta kokeillaan lyödä hyvä. Pikkusen otti maa aika pahasti, mutta green edessä. Joo. Joo, mä löin vähän liian hiljaa, niin lyödään vaan täysin. Mä ajattelin, että ei se perkele, jos se menee ylittä, niin mä oon enemmän kusessa, mutta en mä tiedä, miksi mä ajattelin silloin. Kun eihän se voi mennä. Ai kun se on kyllä huono. Nyt oli kyllä huono. Nyt oli tosi huono. Nyt ollaan sitten Krisun kanssa aika samoissa. 1 lyönnin johto, mutta älä vielä tiputa, Krisu. Kirvestä kaivoon, meikäläinenkin joutuu vielä chippaan. Jaha, ja sait lyönnin takaisin. Kiitos. No, se oli aika upea. Nyt vaatii kyllä melkoista meikäläiseltä. Krisu on siinä noin 2 metrissä. Meikäläinen puttaa pokia, on vähän ehkä vaikea. Mutta yritetään lähellä, että saataisiin Krisu seuraavalla. Saadaan sitten tasantaa, mutta katsotaan. Vähän lyhyt, mutta ihan ok idea. Hyvä. Ja Krisu tasoittaa enää metsi 1 up.
Vähän kynttilä, mutta ihan hyvä. Pikkusen oikealla, ei huono. Hyvä Grisu. Vähän tonne vasemmalle, kun pääsin, se olisin oikein tyytyväinen. Ei noin paljon. Ai nyt on maamyyrä. Mutta rullaa pitkälle, löytyy pitkälti. Parempi. Meikä kopsatti puihin, joten lyötiin varapallo. Varapallo 105 metriä. Ykköspallo on löydetty, joten jatketaan varapallolla. Lyödään Pekka tonne ja laitetaan Grisulle painetta. Tosiaan mun 4. lyönti, eli paarilyönti lähtee. Tiukka peli ollut tämä. Kiitos Grisulle, kun tuli kanavalle. Nyt on hyvän näköinen lyönti. Vähän lyhyt. Kyllä se sinne meni, mutta ehkä ihan itusen näyttäisi olevan justiinsa greenin puolella. Paariputti. Nyt Grisulla on tosi hyvä mahdollisuus päästä tasoihin ja viimeiselle pistää peli. Ai. Menee yli. Menee yli, mutta on hierro kuin korkkiruuvi. Nythän tästä tulee vielä jännä. Grisu pääsi 2. yli. Mä oon 4. greenillä. Katsotaan. Grisun pitäisi nyt saada peli tästä jatkumaan, ettei tästä tule nyt pelin loput tähän. Grisu toisella täällä. Ihan hyvällä siellä. Oikein hieno. Paari ja se pääsee puttaan. Laitetaan kuppi. Miten se jäi? Ja peli menee tasan. Viimeiselle mennään. Ja par 4, 340 metriä. Dog left. Lähti vasemmalle. Nyt voi olla autissa. Joo, lähti ihan vasemmalle. Ja siinä on punuvaara. Ei välttämättä jaksa punua, mutta mennään katsomaan. Katsotaan löytääkö Grisun palloa. Grisulla kävi tosi tuuri. Pallo löytyi autin vierestä. Naurettiin tossa, että tuleekohan löytymään, mutta kyllä se vaan sieltä löytyi. Nyt on hyvä. Hienosti menee yli. Ilta hämärtää sen verran. Ihan viimeistä lyöntiä. Noin 130 metriä ehkä. Mä lyön rautaseiskalla. Toivon, että se riittäisi greenille. Tai totta kai se riittää. Mun mielestä greeni, mutta mennään katsomaan. Oikein hyvä. Pikkusen jää vajaaksi. Joo. Grisu on siellä 7. puttaa ja mä puttaan täältä paria, että peli taitaa olla ohitse. Oi! Kiitos. Hyvä yritys, se on saatu. Noniin, Pime vähän yllätti viimeisellä, mutta mä voitin. Grisu sai tosiaan 8. Hei, kiitti, että tuli kanavalle paljon. Kiitos Matti. Tää oli hyvä peli. Tiukka peli. Tiukka peli, että siinä saatiin loppuun pientä jännitystä vielä kasaan, mutta sitten jos kuvakirjaa laittaa sana hölmöläinen ja sitten siihen kirjoittaa alle että tilanne on tasan 8
väylän jälkeen ja 9 väylän jälkeen niin tiukka skapa, niin ensimmäinen lyönti 5 vai vauhtia, siitä olisi voinut ehkä ymmärtää jotain. Ja se on semmoista joskus tää golf. Kakkosauttiin ja sitten lähdetään pettyneenä kotiin kohti. No hei, otetaan uusi ehdottomasti. Näin tehdään. Näin tehdään. Hei, kiitos, että katselit. Tilaa kanava ensi kertaa. Se on moro. Kiitos.